Moitos kaikki, mä oon Ankka ja tällä kertaa tehdään uimahalli kautta kylpylää meidän maailmaan. Mut sitä ennen mennään timelapseen, missä mä siis tein alueen sille. Ja siinä meni tosi kauan, koska mä halusin vähän haastetta ja mä tyhjensin viidakkoa tasotin. Että joo. Ja tykkää videosta ja tilaa kanava kodosella vaikka. No, nyt on tullut tosi paljon uusia, joten no, pitää saada vaikka kesä loppuu kohta, mutta mun tavoitteena olisi 200 tilaajaa ja no, mä veikkaan, että ennen kuin tää video tulee julki, se on täynnä. Kiitos siitä. Ja no, mennään nyt tähän timelapseen. Ja tältä tää nyt näyttää ja tähän oikeesti meni tosi paljon aikaa ja joo, mä en tiiä, että täällä vieläkin on tällaisia leijailevia viidakkovuita. Joo, ja tosiaan tää alue, mitä mä tähän tein, olis se niinku kylpylää rakennus. Ja voitaisiin joskus tehdä, että se tulee ekstra hieno, tähän joku hotelli, sellainen hieno, korkea hotelli. Tää olis nyt, tää ei oo se altaan koko, tää on tän koko rakennuksen koko. Eli mä oon hankkinut vähän tota aineksia tähän. Ja tosiaan, kun tää video tulee julki, niin mä oon tota ulkomailla, joten mä en nyt tota voi tehdä videoita hetkeen, mutta mä kuvaan ehkä, no käytännössä kun mä kuvaan tän videon, eli 26.7. niin toi käytännössä mä lähden 28. niin toi mä lähden huomenna, eli mä lähden 27. päivä, eli tota mä kuvaan varmaan tän silleen, että mä editoin ja silleen, että saatte varastoon sille, kun mä oon viikon poissa, niin te saatte varastoon sille viikolle niinku kaksi videoa kai. Näin, nyt mulla on tällaiset valkoiset rajat. Siin mä rupesin tekemään näitä. Mulla jäi vähän näitä valkoista, katsotaan, jos tarvii tätä. Näin light grey, mä en tiedä mitä mä näillä teen kunnolla. Tosiaan mä päädyin tähän ratkaisuun, että mä otan grey concrete ja mä testaan nyt tätä. Hei, tää on hyvä. Mä teen nyt 4 välein tällaisia pilareita tänne. Että nähdään kohta. Tosiaan mä oon vihdoin saanut tän valmiiksi nää kaikki pilarit tästä. Kävi hakkaa ihan sairaamatta kertaa lisää squidia, että mä sain lisää tätä konkriittia. Ja mitäs seuraavaksi? Ainakin vähän sprusee ja kaikkea, että voidaan vähän aloittaa tota aulaa tekee. Ja näköjään Bikkunu tai X-pelaajaa tai Aivoton tai Lontoon poikaa on pöllinyt täältä kaikki spruset, joten mun pitää mennä hakkaa lisää. Metsästä, eli Ani mä unohdin sanoa. Mä laitoin tuon Legend 2 eskan päälle, että toivottavasti sitä ei haittaa, koska se on vähän muutoksia. Mä en oo oikeesti hardcoressa, mutta vaan näyttää siltä, että
tässä on vaan tää. Joo. Eli laitetaan vaikka... Voi... Tai turha, mutta... Eka juttu, mitä voitais tehdä, on portaat. Missä kohtaa sisäänkäynti tähän. Tehdään vaikka tähän. Näin. Voisin tehdä spruselattian niinku... Ihan tästä vaan spruselattia. No niin, eli nyt mulla on tässä pieni tällainen lattia. Ja mä ajattelin sille, että tohon tulee se allasosasto. Ja mä veikkaan, että tää riittäisi tähän. Sitten tähän tulisi niinku pieni vastaanotto. Ja sitten niinku tulisi silleen, että mitähän mä suunnittelen niinku pukkarit. Et jos tänne tulee jo altaita, niin kun mä voisin tehdä tästä niinku... Ja mä katon, mikä alue on varattu altaalle. Tää riittää niinku vastaanotto seinästähän. Tästä alkaisi joku pukkari. Olisiko tästä? Tai... Siin mä teen tähän molemmat. Mut mun mielestä... Sit tarvitaan suihkutilat kuitenkin. Eli käytännössä vois olla niinku... Että tähän tulee miestä ja tuohon tulee naisten tuohon niinku seinälle. Sitten tähän kohtaan, niinku, sit jotenkin mä tungen niinku tähän. Mä tungen tänne, noi. Sitten mä tungen tänne, ja nää suihkutilat, ja sit tossa pääsee tänne. Joo, mä katon vähän, miten mä saan aikaa. Tosiaan, no multa loppuu nyt spruseja kaikki ja materiaalit, että... Mä oon rakentanut tätä paljon, jos mulla on 2,5 tuntia rakentanut, että mä nyt jaksaa hirveästi enempää, kun... No, mulla on No, täällä ei oo vielä mitään. Tai siis täällä ei oo mitään. Jossain tehty tän miesten puolen melkein valmiista, silleen niinku... About valmiiksi sellaiseksi, että niinku tässä on sauna. Täällä tulee höyrysauna. Silleen, että niinku... Voidaan tehdä niinku silleen, että... tohon tulee niinku naisten puoli tähän. Aina sit tilaan ihan samanlainen. Mä vaan kopioin käytännössään tästä ja... Sitten ihan samanlainen, että sauna yhdistyy tähän. Ja tohon. Silleen, että ne menee silleen yhteen hienosti. Ja sit mä tästä on reitti tänne uima-altaille, mutta... Mä tein tälle puolelle sen ison altaan tai sellasen niinku... Ihmeen rata, tai sellasen niinku uima rata-altaan. Ja tuolle puolelle mä teen kaikki huvi juttuja, mä teen niinku... Voisin tehdä tuohon tuonne sellaisen niinku... vitsi juomapaikan ja sellaisen pienen baarin. Niin toi. Mut tää video oli tässä. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Ihan just 200 tilaa ja tosiaan... Jos katsoit tänne asti, niin toi... Kommentoi vaikka, miten mä voisin parantaa tätä ja silleen. Mut ei mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Jois, moi.